Ne ei voinut mua parantaa. Lääkärit ei löytänyt vikaa. Mut Jeesus tuli ja kosketti ja paransi mut. Nosti pikkuhiljaa pyörätuolista ylös. Mä voin kävellä. Mä voin mennä kyykkyyn, mitä mä en voinut tehdä 5 vuoteen. Mulla on kaikki vaivat parantunut ja kivut lieventynyt. Ja se, mitä lääkärit ei osaa ratkoa, niin Jeesus osaa. Koska hän on meidät rakentanut ja hän tuntee meidät viimeistä solun sopukkoa myöten. Hän tuntee mut, hän tuntee sut, hän tuntee meidät jokaisen. Hän on meidät kaikki luonut. Ei ole mitään, mihin hän ei pystyisi. Mikään ei ole Jeesukselle mahdotonta. Ja mä oon iloinen, kiitollinen, onnellinen, että Jeesus Kristus vuodatti verensä Golgatalla myös mun puolesta, joka en aikaisemmin edes uskonut hänen olemassaoloon. Mutta niin vaan hän veti puoleensa ja tulin uskoon ja ilman Jeesusta varmaan olisin edelleen pyörätuolissa tai kuollut. Nyt on lääkkeet niin minimissään kuin olla ja voi. Polvi toimii, elämä hymyilee, on ystäviä. Mutta ennen kaikkea Jeesus on mun sydämessäni. Mä en oo ikinä yksin. Siitä ylistys ja kunnia Jeesukselle, meidän taivaallisen isän pojalle. Amen, halleluja. Rukoile, jos säkin oot jostain kipeä, niin hän kyllä parantaa. Ota vastaan Jeesus sun sydämeen ihan rohkeesti. Ja pyhä henki voitelee sut päästä varpaisiin ja tekee terveeksi. Amen. Olkaa siunattuja. Amen.